Ja tervetuloa Roitsuokseen tänään meillä testissä Sudion Bluetooth-kuulokkeet. Tämän näköinen paketti. Kiva näköinen tämmönen pieni paketti. Tosi tämmönen niinku laadukkaan oloinen. Nää on siis White Regent Bluetooth-kuulokkeet, langattomat kuulokkeet. Näissä on 24 tunnin akkukesto ja näitä saa myös mustana. Eiköhän ruveta unboxaamaan, katsotaan mitä löytyy sisältä. Mitä täältä paljastuu? Kuten näkyy, nämä pystyy taittamaan tälleen kätevästi kasaan, että jos vaikka matkustatte, niin erittäin hyvä laittaa tämmöiseen pieneen tilaan. Täällä takana on manuaalit sekä sitten on lataus- ja auksipiuha. Semmonen Owner's Manual, latauspiuha sekä sitten 3,5 mm auksipiuha. Tämä video on tehty yhteistyössä Sudion kanssa. Mä laitan linkit tonne alas kuvaukseen, voitte käydä sieltä tutkimassa. Tässä ne nyt on, ensi kosketus, miltä tuntuu. Nämä kuulokkeet on täältä sisäpuolta erittäin miellyttävän pehmeät. Ei varmastikaan tuu pääkipeeksi, jos pitää pitkään. Tuolla lukee left, tuolla lukee right, eli näin päin. Testataanpa. Oh my god, aika mielenkiintoinen. Mä en kuule täältä ympäriltä yhtään mitään. Täällä pohjassa on 3,5 mm auksijohtopaikka ja täällä alempana on sitten latauspiuhapaikka. Eli nämä on tämmöiset on-ear-mallit. Nämä on tälleen aika hyvin tossa korvan päällä. Ei ihan kuitenkaan korva mene kokonaan tonne sisään, vaan nämä on tossa nimenomaan korvan päällä. Tiedos lukee, että kotelo on komposiitti ja viimeistely on tämmönen matta. Ja sitten on kullatut nämä pienet yksityiskohdat. Painaa 177 grammaa. Akku näissä kestää 24 tuntia, joka on mun mielestä erittäin pitkä aika. Ja nämä pystyy nämä kuulokkeet vetämään tälleen pitkäksi, jos on vähän isompi pää. Ja aika paljon ylimääräistä meikäläisillä saa myös säädettyä tästä suoraan vetämällä. Tosi helppo on kyllä taittaa näin. Sitten pystyy lataamaan pikalataus 10 minuuttia. Ja sitten 20 minuuttia kun lataa, niin nämä on aivan täydet. Sitten näihin saa tähän pintaan vaihdettavat tämmöiset kuulokekuoret, mutta niitä ei tule mukana, ne on maksulliset, niitä myyvä erikseen. Ja tuolla on 50 millinen dynaaminen kaiutin, tässä vähän lisätietoja. Itteen vähän pelottaa tuo johto, se on aika herkästi repästävissä tolleen, mutta täytyy käyttää nätisti. Täällä manuaalien mukana tulee myös tämmönen takuukortti. Täältä tulee kaikenlaista ohjetta. Hyvin kuvilla kerrottu, miten pitää tehdä. Eli tässäpä aika lailla kaikki, mitä tuolta paketista tulee. Mutta pitemmittä puhetta, eikö harvata testaamaan, että miltä ne sitten kuulostaa. Mä laitan nyt puhelimesta Bluetoothin päälle. Kun painatte keskeltä, syttyy tommonen sininen valo vilkkumaan. Se tarkoittaa, että ne on päällä. Sitten liitetään pariksi. Painetaan tuota keskimmäistä nappia niin kauan, että näkyy punainen valo. Se alkaa näyttää punaista valoa, jonka jälkeen kännykkä löytää nämä Sudio Regentit. Ja kuten näkyy, niin heti yhdistää suoraan puhelimeen. Nyt meillä on siis nämä kuulokkeet yhdistetty tuohon puhelimeen. Testataan. Näitä ilmeisesti saa vielä kovemmalle. Testataanpa. Oh my god! Mä en kuule edes mun omaa puhetta. Mitä? Ei oo totta. Ok! Oh my god, siis mä en kuulu ulkomaailmasta enää yhtään mitään, kun oli päässä. Siis näin pienistä kuulokkeista oikeesti. Törkeen kovaa lähtee. Ilman johtoa. What? Okei, te näette, että puhelin on tossa. Tän pitäis kantaa 10 metriä. Lähdetään kävelee. Okei, täällä betoniseinien toisella puolella. Mä heiluttelen näitä. Nää kuuluu pätkimättä. Aika jees. Kuuluuko mun puhe? Mitään testaa näitä uusia kuulokkeita. Ja kuten näkyy, näillä pystyy puhumaan myös puhelimeen. Saa isommalle ja pienemmälle. Ja ilmeisestikin myös katkaistua puhelun. Tosi kätevät. Näissä on mikki sisään rakennettuna. Kuuluu erittäin hyvin puhelu näistä. Tosi siistit kuulokkeet. Käykää katsoa Sudion sivuilta. Siellä myydään paljon muitakin kuulokkeita. Siellä myydään tämmösiä nappikuulokkeita. Ja sitten tämmösiä on-ear kuulokkeita. Näitä saa myös mustina. Olen kyllä yllättynyt positiivisesti näistä kuulokkeista. Tosi kätevät, erittäin hyvä äänenlaatu. Pystyy puhu puhelimeen. Mitä muuta sitä enää tarvii tehdäkään? Eikä tässä. Tämmöiset kuulokkeet tällä kertaa. Erittäin iso kiitos Sudiolle yhteistyöstä. Ja vapun kunniaksi
Mä annan teille alennuskoodin Roitsuvlogs. Sillä saa näitä kuulokkeita Sudion sivuilta -15%. Menkää ihmeessä tilaamaan. Eikä tässä. Roitsuvlogs lopettelee näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.